kanssa ja keskustelee aika kiihtyneeseen sävyyn tuolla hovimestarin kanssa. Olen tämä kieltämättä aika erikoinen sattuma. Varasko Lasse teidän pöydän? Niin, tämä asia on nyt selvä. Tänään on tehty kaksi varausta sieltä nimellä, niin propellipäät istutti meidät samaan pöytään. Sehän on ihan inhimillinen erehdys. Mä haluan oman pöydäni välittömästi. Mä olen pahoillani, mutta kuten huomaat, että meillä on täällä tänä iltana ihan täyttä. Jos te haluatte varata pöydän jollekin toiselle illalle, niin voidaan sopia alennuksesta kyllä. Ei tuu toista iltaa, mä en kestä tällaista tumpelointia. Valitan, mutta tää on tilanne nyt tänä iltana, eli mä toivon, että teillä on kuitenkin mieluinen ilta. Sattuuhan sitä nyt ihmisille erehdyksiä, tää on kuitenkin ihan kehuttu ravintola. Ei oo kauaa, kun mä pääsin kirjoittamaan tästä yleisosastoon. Mutta eikös tässä nyt ole kaksi paikkaa vapaana? Kenenkään ei tarvitse valittaa kenellekään. Vai mitä? Niin. Aika mielenkiintoinen makuna se leipäkuutiossa. Millä tavalla? No varmaan tuosta oliiviöljystä on tarttunut joku sellainen pieni sienimäinen aromi. Joku herkkutatti tai ehkä joku mietuhapero tai jalkasieni. Onko meillä todellakaan mitään muuta keskusteltavaa? Mitäs Joonatanille kuuluu? Ihan hyvää. Se viihtyy tosi hyvin Julian kanssa samassa taloudessa. Joo, se Joonatanin muutto oli ihan hyvä juttu. Voi olla selkeät säännöt. Se nyt on pelkästään säännöstä ja rajoituksistakaan kiinni. Mä nyt vaan tarkoitan sitä, kun se lukio alkaa, niin se pystyy keskittymään siihen. Missä varmaan ihan hyvin pärjännyt siellä teilläkin, nyt sitä sanon. Huomaatteko te? Ihan hyvinhän me voidaan istua samassa pöydässä. No, mikäs nyt? Siis, onko se jotain vikaa siinä? Anteeksi. Anteeksi. Mä en tiedä yhtään, mikä mulle tuli. En mä ainakaan huomannut alkuluulissa mitään vikaa. Eikä sun annoksen juusto ollut mitenkään pilaantunut. Ei varmaan. Se maistui vaan vähän pahalta. Sä oot aina tykännyt parmesaanista. Joo. Joskus on. Eikä näytä viinikään kauheasti maistu. Onpa sitä juonut. Kippis. Pitäisikö mennä valittaa kuitenkin siitä salatista? Viimeksi kun sä voit pahoin parmesaanista, niin se oli silloin kun... Mulla on vieläkin vähän huono olo. Eero, lähettäisikään kotiin. Totta kai. Etkö se nyt meidän takia vaan häirintynyt? En tietenkään. Hauskaa illan jatkoa. Ei mitään.